Katsoessani sua, kun sä et huomaa, niin monet asiat tuntuu olevan turhaa. Sen verran tässä on täysin varmaa, että asioille tarpeeksi annettuun aikaa. Taas koen hetken, kun tajuan sen, oot aina siinä, mutta en enää sua tunne. Turvallisuuskin voi viedä hengen, jollei tää puolte minun sisältäni kuole. Jäädyttää. Älä sano mitään, nyt vain sanoisi sitä, minkä molemmat sanomattakin tietää. Eikö meillä todellakaan ole muuta sanottavaa, kauanko me voidaan tätä siirtää? Ei kauan, ei enää. Ei oo niin kauaa siitä kun oltiin, niin paljon enemmän kuin toivoa uskallettiin. Nyt aloin tunne siitä, että joka hetki ajanut pois minulta, etkä edes huomaa kauemmas. Kyllä tietää mihin se johtaa. Hei odotetaan vielä, vaikka molemmat sen tietää, että meidän maailma ei enää kohtaa. Ei kohtaa. Ei koskaan. Puhutaan vähän liipalaavaa tähän väliin. Rentoutetaan tunnelmaa sillä, eikö aina sillä potaskan puhumisella jotenkin siitä rentou? Osaat piilottaa juuri sen, minkä eniten tahtoisin tietää, vaikka se sattuiskin. Oletkohan sä onnellinen vai tavan vuoksiko hymyillen? Sanot asioiden olevan hyvin ainakin sun puolelta, jos sä teet sen vaan siksi, ei tarvis kohdata tilannetta suoraan, niin se on todella syvältä. Tuntee molemmat sen nahoissaan. Turhaa sun on säästää kumpaakaan. Jos ei nyt niin myöhemmin, mut siihen asti vaivaan
sanat voi torjua, mut ei mitenkään sellaisia, jotka syystä tai toisesta jäävät aina sanomatta, mut ne siltikin vaikuttaa enemmän kuin me uskotaan. Sisäsyntyistä tahtoa ei voi itseltään piilottaa. Salaisuuksista tällaisissa asioissa ei perinteisesti seuraa kuin paha kaikille. Tuntee molemmat sen nahoissaan. Turhaa sun on säästää kumpaakaan. Jos ei nyt niin myöhemmin, mut siihen asti vaivataan kuitenkin. Liipalava täydeltä laidalta. Turhaa sun on säästää kumpaakaan. Tuntee molemmat sen nahoissaan. Turhaa sun on säästää kumpaakaan. Jos ei nyt niin myöhemmin, mut siihen asti vaivataan kuitenkin. Liipalava täydeltä laidalta. Kiitos. Meillä oli siis tossa, mitä me nyt kotiuduttiin viikko sitten konserttisalikiertueelta ja sinne me oltiin harjoiteltu näitä muutamia biisejä, joita vielä muutama tulee. Tälle vähän erikoisversioina ja me ajateltiin, että hitto soikoo. Me vetään niitä nyt vähän tänäänkin. Kun tekin istutte siellä ihan niin kuin konserttisalissa istutaan. Ja onhan se kiva saada itselle muistoksi, että miten näitä on joskus sit kiskottu menemään. Jotenkin tässä on sellainen tilanne, että ihan hyvin jengi voisi laittaa selät vastakkain seuraavassa kappaleessa, kun kaikki istuu siellä jotenkin niin ihanan tolleen lähekkäin. Onko teillä kaikki hyvin siellä? Aika laimeeta. Mä oon valmis. Okei. Kokeillaan myöhemmin sitten. Sen vasta huomaan, kuinka pelkään, etten mä pysty tänne juurtumaan. Myöntäen sulle osaa edelleenkään. Kaipaan liikaa jotain omaa. Siksi toivon, että tartut minuun kiinni, kun sinun nojaudun. Silmätkin selkä toisen selkä vasten, tuntea voi toisenkin katseen. Äksin voimme nähdä kaiken, mitä yksin ei nähdä
et sinuun liikaa turvaudun. Kaiken oman jätin ja siksi kai nyt pelkään, ettei täällä mun koti on. Siksi pyydän, että voin luottaa, nojautua, kunnes silmät aukaisee. Ja tuntuu selkä toisen selkää vasten, tuntea voi toisenkin katseen. Aksin voimme nähdä kaiken, mitä yksin ei nähdä voi. Selkä toisen selkää vasten, anna aikaa ollaan kahden. Kaikki täällä on vain sun, minä liiaksi sulkeudun omiin oloihini piiloudun. Selkä toisen selkää vasten, anna aikaa ollaan kahden. Selkä toisen selkää vasten, anna aikaa ollaan kahden. Kiitos! Kaikki laulaa. Tsekki tehty. Tsekkit. Jos teillä on siellä sellainen fiilis, että haluatte laulaa, on sellainen niin kuin rajaton olo, niin don't worry, be happy. Onko kellään muulla kuuma kuin mulla vaan? Ei, okei. Niin, no se painehan kohdistuu tietenkin tänne eteen. Miten sä voitkaan olla noin tyhmä ja viisas samalla? Sun ristiriidat muuta hajottaa. Ei tällaista kestä. Sä sanot, että taisit niin. Usko yhteisiin unelmiin, mut kaikki vaan ei oo kohdallaan. Sen sinusta huomaa, mikä musta on vikana, mikä saa sinut pelkäämään kättä ojentaa. Mä en vieläkään tajua, mitä siinä voi menettää, jos heittäytyy. Sä tiedät panokset pelipöydällä ja tiedät, että niitä ei helpolla voi voittaa, ei voittaa, ei voittaa. Olet sä koskaan ollut yhtään sen varmempi kuin nyt? Tai pystytkö siihen ollenkaan? Taistelenko yksin? Tahtoisin sun näkevän, miten paljon mä tahdonkaan, että vois antaa. Mut leikit sä sokeaa, vai johtuuko tää siitä, et sä et tahdo?
Sä tiedät miten sääntöjä kierretään ja kuinka niistä viidakko väännetään. Johon eksyy, johon eksyy, johon eksyy. Sun leikissäsi ei ole voittajaa. Miten tää auttaa kumpaakaan eteenpäin, eteenpäin, eteenpäin. Sä tiedät panokset pelipyörällä ja tiedät, että niitä ei helpolla voi voittaa, ei voittaa, ei voittaa. Sä tiedät, että kipu voi kasvattaa, mut se ensin täytyy kohdata, uskaltaa ja voittaa, ja voittaa, ja voittaa. Kiitos. Okei. Hartaudesta ylpeyteen. Hyvä Miika. Kaljenderi Miika. Mies ja mandoliini. Silloin kun me tehdään keikkoja, niin Miika tekee itsekseen tällaisia mandoliinia. Kun se laittaa vaan tuon hatun maahan, niin se pärjää just nippanoppa. Kuulen eteisestä askeleet. Sä viereen kaadot, tilaa siihen teet. Et sano sanakaan, tuijotat mun niskaan. Samalla kun mä leikin nukkuvaan. Liian usein kaipaan niitä hetkiä, et saisin yksin nukahtaa ja herätää. Ei tarvis jännittää ja sisimpänsä selvittää, kun ei sitä ymmärrä itsekään. Kaikki vois jatkuu paljon helpommin. Mulle tämä syvä hiljaisuus on parempi kuin huono valheus. En voi sanoa suoraakaan, et jo edelleen ahdistaa, kun me sitä jäätäis sitten kelaamaan. Ja joo, mä tiedän sun on vaikea ymmärtää. Haluan sun lähelle, mut en epäkosket. Ja voi kun se riittäisi sullekin, niin tää kaikki vois jatkuu niin kuin ennenkin. Ai, emo.
muista aina, että kunnioita äitiäsi. Seison tässä musta käsi, suosi aina suomalaista. Hieno mies ei liikamaista, ei. Vaan jos voi uskaltaa, hän silloin päättää saa, kuinka on ehdoton. Itse päättää, että tallaako hän nurmikoita, kierteleekö tapakoita, tajuaako taivaan sineen, onko koskaan uskollinen hän. Ei. Ei. Kielto on ehdoton. Muista aina, että kannattaa nurmikoita. Ei saa syöttää apinoita. Älä sylje lattialle. Ei saa ajaa vasemmalle. Kunnioita äitiäsi. Seison tässä musta käsi. Suosi aina suomalaista. Hieno mies ei liikamaista, ei. Ihaltavaa osallistumista. Käskettiin kiittää. Ai jaa, anteeksi. Mäkin olisin voinut korteni kantaa kekoon. Piirrä itsesi. Mun sydän ei toimi enää niin kuin ennen. Se ei toimi enää niin kuin sen odotetaan toimivan. Sen syke suuntautuu nyt aivan toiseen suuntaan. Mut sä et sitä huomaa. Ei et huomaa. Mun kädet ei toimi enää niin kuin ennen. Joskus tuntuu kuin niissä ei ois tuntua ollenkaan. Ne sivuilla roikkuu vaikka tulet minuun kiinni. Mut sä et sitä huomaa. Et kai tahdokaan.
Mun silmät ei löydä sinua niin kuin ennen. Katse harhailee tai yhteen pisteeseen nauliutuu. Hymy useammin toisaalle suuntautuu. Mutta sitä huomaa. Mitä se tarkoittaa? Silti rakastan sua enemmän kuin ennen. Kiitos. Seuraavassa kappaleessa minusta muotoutuu 2 odottavaa rokkimammaa, joten ei se mitään. Tässä on ihan hyvä olla ilman Maijaakin. Why not? Puuhan poika puu, sun sanat on mulle pelkkää ilmaa. Sulla oli hetkes, mutta tiedät sä, mä kyllästyin sun arpomiseen. Laula poika, laula silti jokainen sun biisis junnaa. Sanoja riittää, mutta kuinka monta niistä pystyt lunastamaan? 7 sanaa sisältöä, jota ei oo. Anna mulle edes yksi kunnon syy, koska en mä saanut sulta yhtään mitään muuta. Anna mulle edes yksi kunnon yö, koska en mä saanut sulta yhtään mitään muuta. Sun ei tarvi kertoa, miten hyvin toi sun kaavas toimii. Minäkin luulin hetken löytäneeni sisältö sen alta. Puun poika puu, se on ainoa mihin taidat pystyy. Mut seuraava sanas on korsi, joka aasin selän katkaisee. 7 sanan sisältöä, joka ei oo. Anna mulle edes yksi kunnon syy, koska en mä saanut sulta yhtään mitään muuta. Anna mulle edes yksi kunnon yö, koska en mä saanut sulta yhtään mitään muuta. Hiljaa niin alkaa taas rotta kiillottaa hampaitaan. Luovi tietänsä suoraan sun sydämen. Syttyy tahti taas liiltehtymään. Anna mulle edes yksi kunnon syy. Anna mulle edes yksi kunnon syy, koska en mä saanut sulta yhtään mitään muuta. Anna mulle edes yksi kunnon yö, koska en mä saanut sulta
Tekisitkö sä uudestaan saman, jos saisit valita? Onko sussa jäljellä palataan inhimillisyydestä? Totta sulla on ainakin, se on käynyt selväksi. Liikaa oot sen varjolla jo varastanut anteeksi. Mistä sait sen käsityksen, et noin voi tehdä toisille? Mut sen täytyy kyllä myöntää, sulla on totta ainakin. Joo mä tiedän, mitä tunnen, mutta koskaan sitä ääneen sanoen. Mä pelkään, että joskus teistä katsoo sun kaltainen. Mä en suutu, enkä raivoo, enkä huuda, siihen suostu enää en. Yksi ainoa katse, jota en ymmärrä kuitenkaan, kertoo enemmän kuin kaikki sanat yhteensä. Siitä mitä tapahtuu syvällä mun sisällä ja sitä mikä odottaa vielä sitä hetkeä. Kun on vapaa kaikesta, mitä kannan mukana. Tiedän kuka sinä oot, mutta onko sulla hajua siitä mihin pääsit on ilman sinun apua. Oikeasta minun pitäisi kiittää sinua. Avasit mun silmät ja uskon enää sattuja. Totta sulla on ainakin, se on käynyt selväksi. Liikaa oot sen varjolla jo varastanut anteeksi. Mistä sait sen käsityksen, et noin voi tehdä toisille? Mut sen täytyy kyllä myöntää, sulla on totta ainakin. Mistä sait sen käsityksen, et noin voi tehdä toisille? Mut se mun täytyy kyllä myöntää, sulla on totta ainakin. Ei totta ainakin. Teillä on siis ihan ok tunnelma siellä, niinkö? Jaa! Noniin. Siellä on raastinrautojen alla. Tuota. Piirtäkää omat kuvan. Mä ajattelin, että tää menee ehkä vähän sutjakammin. Jos tää odotetaan, että mä oon piirtänyt kaikki, niin tästä ei tule ikinä mitään. Katsotaan poikien taiteelliset lahjat. Mä ajattelin, mä en tiedä mitä pojat on mieltä, mutta mä itse ajattelin, että mä kysyn tässä vaiheessa keikkaa, että onks niin kuin... Onks joku erityinen biisi, minkä te oisitte halunneet kuulla? Sitä biisiä ei muuten tuu. Mikä se oli? Näillä voimilla Joku ei onni. sitäkään. Kysykää vaan. Niin, ei sitäkään. Oliko mitään parempia? Niin. Ei pysty, kato kun Jussin pitää virittää basso siihen. Eikö Jussi ei pysty? Jussilla olisi tossa basso vielä. Jussi ei ottanut sitä toista bassoa mukaan. Oh. Miten valmiiksi tulla? Oliko muita? Pystytäänkö me taipumaan johonkin näistä? Pystytään kaikki. Kaikki. Paitsi miksi henkilö. Paitsi miksi henkilö on täällä. Osaat sä virittää toinen bassoa? basso siinä. Niin. Kato, ei Jussikaan. Mäkin otin 3 pianoa mukaan. Ei kun 4. 4. Niin, basistit on tollasia, ei pysty. Niin. Mikä huudetaan nopeita ja koviten? Ei siellä ei pysty. Me ei osata mitään. Joku toisesta Me ei vahva. olla- Yritetään se. Hei, me ei olla veetty sitä ainakaan 5 vuoteen. En mä muista edes sanoja. No way. Kuuris. Sitä me ollaan kyllä vedetty aika paljon. Mä ajattelin, että olisiko ollut jotain uniikimpaa. Mut sitten se kieltää. Aika niitä se käy. Niin. Nyt. Hei. Ihan mikä vaan biisi. No niin. Paitsi ketjut. Nyt se, mikä tulee ekana, niin se vedetään. Damn.
Muistatteko te tätä? No, katsotaan. Hän sinua katsoo läpi karvaiden kyynelten. Tuntematta tuskaa loppuaan odottaen. Oot toivo viimeinen, hän sinuun ripustautuu. Luona vaaritiskin uskoutuu. Tunsit hänet jo vuosien takaa. Ja muistot katkerat mieleesi palaa. Kulit hänen luonaan rakkautta etsien. Kunnes uusi aika nosti sut veneeseen. Hän oli katujen kuningatar vuonna 77, jolloin katuja kulkit yöhön pimeään. Hän oli kuningatar särkyneiden sydänten. Jokainen hänet tunsi hänen luottaen. Katsot hänen kalpeita kasvojaan. Ei aika ole nullut haavoja. Kuin varjo entisestään hän siinä istuu. Viinilasin pintaan katse uppoutuu. Hän oli katujen kuningatar vuonna 77, jolloin katuja kulkit yöhön pimeään. Hän oli kuningatar särkyneiden sydänten. Jokainen hänet tunsi hänen luottaen. Hän oli katujen kuningatar vuonna 77, jolloin katuja kulkit yöhön pimeään. Oh, ja hän oli kuningatar särkyneiden sydänten. Jokainen hänet tunsi hänen luottaen. Siitäkin on ehkä 5 vuotta, kun se on vedetty. Joo. Hyvinhän se meni. Hyvin sä Mutta veit. tässä on siis sellainen tilanne, että me jäädään tästä aika pitkälle tauolle, koska... No. Niin. On sellaista aikuisellista toimintaa ollut ja sitten on... Niin. On pieni mammaloma tulossa. Niin mehän ei tietenkään haluttais, kun tää on viimeinen keikka, niin lopettaa ihan kauhean nopeasti. Nyt olisi vaan kiva vetää. Vedetäänkö se kuuris? Vedetäänkö kuuris? Vedetään kuurissa. No vedetäänkö me pelkkiä niinku nössöjä?
Ei se mikään nössö. Ei se nyt mikään nös. No ei sitten. Se on nössö. Nössö. Kuka nyt on kellekin nössö? Hei, ihan silleen vitsinä. Mennäänkö toinen toivebiisi? Nyt taas kuka huutaa nopeiten. Ei ketjuja, mut joku Kaunis muu. luonne huusi jo. Kaunis luonne. Kato, hyvä valinta. Se me osataan. Ja sitten me mennään ehkä ne 2 viimeistä, mitkä oli oikeasti harkittukin. Pääsette tekin joskus kotiin. Joo, ihan hetki vielä. Antti tekee soundit. Antti tekee soundit, okei. Okay. No kerrotaan sillä aikaa, että meillä Ompi rummuissa itsensä jousimiehenä tonne piirtänyt jouskarimies. Siis J-hän on jouskariammunnan Suomen mestari, joten se on tietysti siinä mielessä kauhean hyvä, että siellä on jotain muuta kuin rummut. Salosen J, jolla on mitä kaikkea sulla on? Mitä siellä oli siis, toi sähkörumpuja? Täällähän on tämmönen Rhythm 77 vuodelta 72, tällainen Rolandin analoginen rumpukone, joka sitten menee läpi tämmöisen Space Heckon, joka on tämmönen nauhakaiku. Nyt mulla on sellainen harvinainen tilaisuus näyttää tää nauhakaiku sisältä. Sitä ei nyt ole kukaan nähnyt koskaan varmaan. Eli täällähän on tämmönen pyörivä nauha sisällä. Kamera voisi tulla tähän kattoon, mutta se ei kerkee. Täällä on niinku... tervetuloa tänne tosiaan Siljalainille. Ja laitetaan täältä käyntiin tämä biitti. No niin, se siitä. Eteenpäin. Ja eteenpäin. Puhesoundi on hallussa. Ja tuolla on mies, josta ehkä tulee joskus opettaja. Tosin se on opiskellut sitä, musaopettaja. Sä oot opiskellut kohta 10 vuotta, että pian ne opinnot on jo ihan täysin vanhentuneet, joten... Mut Monika voi sanoa opiskelleensa. 10 vuotta. Minä ja Janne. Ja toi. Mut Jussilla menee vähän paremmin kuitenkin. Jussi on ehkä jossain vaiheessa oikeesti musamaikka. Antti Pitkäjärvi, meidän ikuinen opiskelija. Sibelius Akatemian epätoivo. Seuraava Sibelius. Se, joka toivotonta biisiä laulaa nyt sit kans mukana tässä ihan heti alussa. Ai, se olit sä? Noniin. Noniin. Ei sun kovaa tarvitse, mut näyttelee se. Joo. Noniin. Kiitos sulle kauheasti. Arvostan sua oikeasti. Näytän sen sulle kaikessa jotenkin. Tää on sun kohta. Kaikista tärkeimmät, niille voi antaa pommin lahjaksi ihan noin kylmiltään. Eikä ne kuitenkaan juosta voi karkuunkaan. Silloin ne voidaan laittaa syytteeseen pelkuruudesta. Tiedäthän sä kuinka onnekas oot, kun sä saat yksin oikeudella nauttia melodraamasta. Jos ymmärtäisit puolikastakaan, niin sä oisit jo langennut polvillaan. Sanojen asteella voin tehdä syviä viiltoja. Nyt pitäisihän sun jo tietää, etten mä sellaista tarkoita. Jos et sä ymmärrä, no se on ihan sun ongelma. Mä en ainakaan aio muuttaa mun kaunista luonnetta. Ristiriitoja, mut eikö me niistä nautita?
Noniin. Mennään sun sitten takas settilistaan. Seuraava toinen biisi. Vahva, kato. Minäkin tän. Popparit riehuu. Jos te osaatte, niin se varmaan kuulostaa hienolle telkkarissa, jos te laulatte meidän mukana. Koitetaan. Ainakin kertsissä voi vähän yrittää pistää parastaan. Mekin yritetään. Viimeisen lähtösi jälkeen luulin maistavani kuolemaa, mut paremmin tietävät kertoi, jos ei se tapa, niin se vahvistaa. Nyt mun pitäis olla käsittämättömän vahva ja mun jalkojen pysy liimattuna maassa, vaikka jokainen mun hengityskin sinusta muistuttaa. Musiikki yksin soi, mä en tahdo mennä enää sitä kuulemaan. Elämä luisuu pois, enkä mä saa sitä virtaa katkeamaan. Jokainen tunti syö sitä pois.
Thank